Vieressäni NST-miesten joukkueen päävalmentaja Simo Ruuskanen. Viime kausi Sveitsissä. Miten Sveitsi eroaa Suomesta noin kentän ulkopuolella? Sanotaan, että ainakin pinnan muodot on hirveän erilaisia. Korkeita kumpuja, vähän isompia kuin meillä täällä. Tarkoitatko siis maastossa vai? Kyllä ihan maastossa, että siellä on vuoria, kun meillä on mäkiä täällä. Mitä Sveitsi muuten opetti sinulle? No olihan se iso kokemus, että paljon tuli uusia ystäviä ja varmaan vähän oppi valmennusjuttuakin, mutta elämän kokemus, ainakin iso semmoinen. Eli puhutaan kuitenkin sadoista uusista Facebook-ystävistä. Facebook-ystävistä. Korjaan, ilmeisesti itse käytät tuota IRC-galleria-yhteisöä. Ahaa, sen tiedän, sen muistan nähneeni 15 vuotta sitten. Paljon hyviä ystäviä on tullut. Mennään alkavaan kauteen, teille starttaa ykkösdivari huomenna. Millainen NST viilettää tuolla Urheilutalon parketilla? No, toivotaan, että viilettää semmoinen nälkäinen ja entistä aktiivisempi. Että sitä on pyritty niin tuossa kesän aikana luomaan sellaista aktiivisempaa pelitapaa. Ja ollaan aktiivisia molemmissa päissä kenttää, se on niin iso juttu. Eli ne salaisuus, että tavoite on nousta ilmeisesti suoraan liigaan. Se on ollut tavoite keväästä asti, kun tähän hommaan lähdettiin. No miten muuten kesä meni valmentajalla? No ihan mukavasti. Pidettiin tuossa muun muassa kesällä seurakehittämisseminaari tuolla Puumalassa ja se oli oikein kiva ja Antti Saris siihen osallistui naisten puolelta valmentajia ja seurataustoilta. Se oli oikein semmoinen piristävä kokemus ja vähän kalasteltiin ja juteltiin niitä näitä. Ja muun muassa Puumalan keskustassa käytiin vähän katsomassa niitä. Siellä on hirveän hieno semmoinen iso silta, niin se käytiin siinä tarkastamassa. Mitä päävalmentaja tekee noin yleensä viikonloppuisin pelien jälkeen? Kyllä ottelunauhoja tutkitaan tietysti hyvin pitkälle, että kotona 4 seinän sisällä. Eli menee ihan yön pikkutunnelle nuo scoutit sun muut raportit? Kyllä menee. Sanotaan, että kyllä ne hommat loppuu vasta vallomerkin jälkeen. Se on hienoa kuulla. Mennään vielä uudestaan tuohon alkavaan kauteen. Eli NST pelaa täällä ykkösdivisioonaa täällä Urheilutalolla. Millainen paikka tämä Urheilutalo on mielestäsi pelata salibändiä? Puitteet on erittäin hyvät. Aina kritiikki ehkä tuosta parkettilattiasta, mutta toivotaan, että sekin tuo meille sitten kotietua. Että tuo on semmoinen viivaviidakko ja parketilla pallo pomppii vähän enemmän kuin tällaisella salibändialustalla, mutta toivotaan, että siitä on meille etua. Näin toivomme. Haluatko sanoa vielä kannattajille jotain tässä haastattelun päätteeksi? Ei muuta kuin tervetuloa Urheilutalolle. Vieressäni NST:n naisten joukkueen kapteeni Heli Suorinius. Heli, ilmeisesti sinä et vielä huomenna ole mukana. En vielä ole mukana, että olkapää on vielä sellaisessa kunnossa, että se kesäkuun lopulla leikattiin, niin siinä jokunen viikko vielä menee, että itse pääsee sitten tosi toimiin. Miten jos tolleen on, että ei tarvitse pelata, niin saako lähteä vielä baareilemaan tälleen ennen peliä? En tiedä saanko, mutta mie en ainakaan, että lähde, että se on ihan selvä, että mennään joukkueen mukana, niin kuin mentäisiin pelaamaan. Millainen NST nähdään tuolla kaukalossa tällä kaudella? Tosi vauhdikas, fyysinen, että varmasti on samoja elementtejä, niin kuin on niin kuin vuosien varrella ollaan niin kuin aikaisemminkin nähty, että tietenkin sitä toivoa, että olisi vielä vähän enemmän vauhtia ja fysiikkaa mukana, niin sehän on aina sitten merkki siitä, että ollaan mennyt eteenpäin, että se olisi tavoite kuitenkin. Ja varmasti myös tämä Lappeenrannan huikea 6. pelaaja, eli kotiyleisö on tärkeässä roolissa myös alkavallakin kaudella. On totta kai, että odottaa tosi paljon sitä, että pääsee itsekin kentälle niin kuin nimenomaan kotipeleihin, että se on ollut huikea näinä vuosina ja toivotaan, että sama teema jatkuu niin kuin tälläkin kaudella, enkä epäillä yhtään, että miksei jatkuisi. Mennään vähän tuon teidän valmennukseen, niin mitä mieltä olet tästä tämän hetken valmentajatilanteesta? No ihan hyvä, tuollahan ne pojat istuu, että hyvältä näyttää, että varmasti ovat saaneet roolitettua niin kuin homman niin kuin hyvin, niin kuin kesä näytti, että ihan mielenkiinnolla odotellaan. Millainen on muuten tuo salibändipelaajan kesä ylipäätänsä? No meillä ainakin tällä kaudella oli aika tiivis, että siellä oli varmaan 6-7 leiri viikonloppuun ja 5-6 kertaa viikossa reenataan, niin kyllä se ihan työstä melkein käy niin sanotusti kesätkin, vaikka tavallaan ollaan lomalla. Oliko nämä leirit yhtään sellaisia hauskoja leirejä vai ihan painettiinko satalasissa pallon perässä? Eurooppa-kappi oli lokakuun lopussa, että kyllä painettiin ihan satalasissa. Se on hienoa kuulla. Nyt toivotan teille oikein
hienoa alkavaa kautta ja nähdään urheilutalolla. Jes, kiitos. Vieressäni NST:n naisten valmennusryhmästä Lasse Kurronen. Pode, mihin on tukka hävinnyt? Tukka on hävinnyt tonne Cumulus-hotellin roskapönttö. Miten näin pääsi käymään? No, tyttöjen kanssa oli semmoinen pien vetomittelö tuossa noin ja tukkahan siinä niin sanotusti tuli ja sinne jäi. Mitä valmentaja teki kesällä muuta kuin golfia ja poketti Facebookissa? No, golfia tuli pääasiassa, ei siinä hirveästi muuta kerennyt, mutta niin, aikaisemmista kesistä poiketen niin myös meikäläinen on nähty tuolla Pururadan varrella. Ei varsinaisesti ehkä radalla, mutta niin, on siellä käyty katsoa, mitä ne tytöt touhua ja sen lisäksi niin kalasteltu ja mitä nyt tässä kesällä touhutaan. Ihan perus kesä. Monta reppua jäi paikalliseen karaokebaariin? No reppujahan ei jäänyt kuin 3, mutta niin, tämä kierre oli toistuva, eli siellä oli vähintään 2 aina yhtä aikaa. Mutta en omista kuin 3 reppua ja nämä kaikki on kyllä siellä parhaillaan ollut samaan aikaan. Millainen NST nähdään ensi kaudella tuolla urheilutalon parketilla? No siellä nähdään niin kuin aikaisempinakin vuosina tosi taisteleva ja vauhdikas NST, että niin, luulen, että ei olla ehkä ihan sarjan taitavin joukkue, mutta niin pyritään sitten sillä fyysisyydellä korvaamaan vähän sitä ja toivon mukaan taitotasossakin mennään eteenpäin talven myötä. Mitä olet itse tuonut tähän naisten joukkueen valmennukseen? No ehkä ulkonäköä pikkasen, että niin, nämä kaksi muuta herraa on vähän pulleempia poikia ja niin, jos salibändistä puhutaan, niin olen koittanut pikkasen keskittyä niin henkilökohtaiseen palautteeseen noille tytöille, että niin, siinä tietysti on onnistuttu vaihtelevasti, mutta niin, toivon mukaan sieltä aina joku tipsi jää tytöillekin takataskuun. Mistä tämmöinen henkilökohtainen palaute niin koostuu? Henkilökohtainen palaute koostuu aika pitkälti yksilötaidosta ja laukaisutekniikasta, harjoitustekniikasta ja erilaisissa tilanteissa käyttäytymisestä tuolla kentällä. Että niin siitä rakentuu semmoinen tiukka paketti, mikä sitten ladataan tytöille päin naamaan. Kiitos Lasse tästä haastattelusta. Toivotan teille onnea alkavan kauteen. Kiitoksia Henri. Vieressäni NST:n puolustaja Ville Suni. Ville ilmestyi tuossa NST Gripsin avausjaksossa, niin toiko tämä naisia luokse? Ei, ne viimeisetkin hävisi. Valitettavasti. Meillä starttaa huomenna kausi. Millä mielin? Ei kyllä herätä minkäänlaisia tunteita, että ei kyllä kiinnosta. No ei vaan. Saa nähdä, miten tulee yöllä nukuttua, että aikamoinen kutina on ollut tässä viimeiset viikot. Ja vaikka on ollut vähän itsekin rempassa, niin silti on pitänyt päästä reenipeleihinkin, niin kyllä nyt tosi pelejä odotetaan. Missä päin kehässä tämä kutina on sijaittanut? Koko vartalo kutina. Asia vilpitön. Millainen Ville Suni nähdään tuolla kaukalossa alkavalla kaudella? Toivottavasti pikkasen erilainen kuin viime vuosina, että tuppi on maistunut hyvin ja nyt olisi kiva päästä kentällekin pelailemaan. Että siellä on tavoitteet, että mahdollisimman paljon saisi peliaikaa aikaiseksi. Tämä on pieni vinkki valmentajalle, että päästään myös sinutkin joskus sieltä vilttiketjusta tuonne kentälle viilettämään. Mutta kausi tosiaan starttaa huomenna. Huomenna on iso matsi heti kyseessä. Kuka teillä on vastassa? Kajaanista taitaa tulla Papas vastaan. Millaista ottelua odotat? En tiedä vastustajista juuri mitään oikeastaan, mutta reenipelit kertoo hyvin, että jos ei ole asenne kohillaan, niin vaikeita pelejä tulee kyllä. Että pitää löytää joka peli aikamoinen asenne aina. Nähdäänkö Ville Suni ensi kaudella jälleen liigakentillä? Joka tapauksessa NST siellä pelaa, mutta katsotaan sitten sitä, että näkyykö Ville Suni siellä vai ei. Vieressäni NST:n naisten joukkueesta Marika Kylliäinen. Marika, pakkiparisen Laura Kokko valittiin taanoin vuoden salibändipelaajaksi, niin saako Laura näyttämään sinut huonolta vai onko Laura oikeasti niin hyvä? Eikö minä sanon, että Laura hyvältä? Eli olet kiistät tämän valinnan? Ei vaan. Todellakin on erittäin valintansa ansainnut. Tekee kovasti töitä ja ehkä se saa näyttää minut hyvältä ja miehennet. Millä salibändipelaaja arki näyttää näin ennen kauden alkua? No siltä, että käy töissä ja sen jälkeen käy koton syömässä ja lähtee reeneihin. Ja aika paljon tulee mietittyä pelejä tietysti nyt. Että vaikka se pururadalla juokseminen on silleen ihan
mukavaa, mutta täytyy, että 2 vahvasta, niin minä valitsen kuitenkin nämä pelit. Huomenna siis kausi starttaa teillä täällä urheilutalolla. Joko jännittää? No hyvällä tavalla jännittää, että on huippua päästä pelaamaan kyllä. Ja se ilman jännitystä siitä ei tule mitään hyvää tulosta. Nähdäänkö ensi kaudella taas tuttua kovuutta tuolla puolustuslinjalla? No joo, nähdään. Kyllä. Miksi et sano mitään? Haluatko lähettää terveisiä? Haluan. Ääntä katsomaan. Millä mielin tulit tähän haastatteluun? Oikein, minun mielestä tämä perjantaipäivän kouluviikon jälkeen 1-3 erityisryhmien liikunta on semmoinen tunte olevassa urahuipulla, niin tämä on nyt se hetki. Oletko myös kaukalossasi mielestäsi uran huipulla? No, riippuu päivästä. Mitä annettavaa sinulla on tälle joukkueelle? No varmaan vähän sellaista, että varmaan usea on miettinyt, että jos toikin pystyy tohon, niin miksi miekään en pystyisi. Että semmoista ehkä esimerkkiä siitä, että ei tarvi ehkä välttämättä aina olla, niin kuin Pode viittasi siihen, niin ehkä teknisesti kaikista paras ja osata kaikki kikat, mutta silti voi ehkä kuitenkin pärjätä. Moneksi NST päätyy tämän kauden jälkeen? Me ollaan sovittu, että me on runkosarja 8. Syystä että? No, aina kun on oltu runkosarja 1, niin siitä ei ole seurannut oikein mitään hyvää. Niin. Kiitos paljon tästä haastattelussa ja tsemppiä tulemaan. Kiitos. Vieressäni NST TV:n isä, NST:n toiminnanjohtaja Janne Kytösalmi. Millainen Janne Kytösalmi nähdään kaukalossa alkavalla kaudella? No, vauhti 100, järki 0, vielä kun saa sitä palloja sinne maaliin. Kyllä se vahvuus taitaa olla siinä liikkeen puolella. Että grindataan sieltä vasemmasta laajasta maalia kohti ja laitetaan posakkaa pussiin. Pyörikö nuo paperihommat mielessä tuolla kentällä? Ei pyöri toivottavasti, kun kausi starttaa. Että siinä, kun pallo tiputetaan ja peli käyntiin, niin silloin keskitytään olennaiseen siihen, että joukkue voittaa ja saadaan voittaja toisten perään. Eli jos Sunilta ei saa hyviä syöttejä, niin Suni ei saa potkuja? Ei saa potkuja. Ja näistä pelillisistä asioista päättää valmennusjohtaja. Meikäläisellä on niihin mitään asiaa puuttuu. Ketä pidät pahimpana vastustajana omassa joukkueessasi? Omassa joukkueessa? No ei siellä nyt pahoja vastustajia omassa joukkueessa ole. Että kyllä kaikkien pitää puhaltaa siihen yhteen hiileen. Jos siellä on tietysti aina treeneissä hyviä taistelupareja saa ja siellä pitää pelatakin kovaa. Ja en minä usko, että siellä kukaan paha vastustaja on. Ne on ne vastustajat ja vierasjoukkueet, ne pahimpia vastustajat. Niitä pitää pisteitä hakea pois. Olet ilmeisen pidetty siis omassa joukkueessasi. Mutta kuka on pahin vastustajajoukkue? Mitä uskot, kuka tulee olemaan kamppailemaan kärkisijoista teitä vastaan tuolla, kun kevät koittaa? Sanotaan näin, että Olssi on kova, PSS, Länsilohkossa pelataan myös niitä vastaan yksi kierros, M-Team, siinä varmaan ne kovimmat. SC Kaneetti, siellä on mennyt liigasta jätkiä, että siinä on varmaan ne kovimmat. Päätäsi komistaa, muutenkin kaunista päätäsi siis komistaa tuo CA-lippis. Puuttuuko sitä I-välistä? Puuttuu, että tää on Viipurin torilta hankittu tällainen piraatti, niin ne unohtaa vähän noita kirjaimia välillä näistä. Että Adidakset taipuu Abibaksi, että nyt CIAsta tuli CA. Jännittävää. Erittäin.